että sä valitat koko ajan tosta sun skootterista, joka hajos, mutta sulla voi olla jalka murtunut. Et eikö sua haittaa se yhtään? Sitten sanoin, että ei, ne katteet maksoi 500 €. Ja ne on nyt hajalla ja ne oli Kawasakin vihreät. Ymmärrätkö sä? Kawasakin vihreät. Ja mulla oli siis jalka murtunut myöskin. Mutta se harmitti silloin, että vähän ei se pistänyt ainakaan uusiksi mitään. Että edelleen harmittaa ja tänä päivänäkin harmittaa ehkä enemmän ne silti. Luut paranee, ei sattunut pahasti. Mutta ehkä niin kun, mä luulen, että mulla ne on ollut sit enemmän tollasia niin kun elämäntilanteiden muutoksia. Esimerkiksi tosi iso oli aikanaan niin no siitä on jo useita vuosia niin kun ero, mikä tapahtui. Se laittoi moni juttuja uusiksi. Että oli pitkä suhde ollut, niin sit yhtäkkiä kun se tavallaan muuttuukin kaikki, niin jotakin jossakin 10 alkuvaiheessa. Mihin mä oon jäänyt tavallaan? Niin se oli kyllä, mä sanoin, että se oli aika iso semmoinen, missä piti pistää kaikki.